Päivää taas ja tervetuloa katsomaan Reviiruden osaa kakkosta. Eli tässä videosarjassa mä yritän virittää tämmösen 80-luvun Evinruden perämoottori. Tää on siis neliheppanen, tämmönen tosi pieni. Niin mä yritän virittää tämän 8-heppaseksi. Sitten kesällä olisi tarkoitus käydä kokeilemassa tätä järvellä ja kokeilla, että kuinka hyvin lähtee sootuvene keulimaan. Mutta ne, jotka on kattonut minun videota, niin tietää varmaan, että tämä on turha operaatio. Koska ei ne viritykset yleensä vaikuta mitään. Ja se, että koettaisi tuplata tehon, niin sehän nyt on varmaan täysin mahdotonta. Se korkeintaan laskee siihen 3 heppaa. Mutta teoriassa sen pitäisi olla mahdollista. Ja nyt mä en ole tehnyt tuolle moottorille vielä yhtään mitään. Mä yritin kokeilla sitä siinä edellisessä videossa. On se paske. No pitää mennä takaisin ja hakea tulupaan voi. Ja sehän ei lähtenyt edes käyntiin. Siinä meni kaasaritukko. Mutta tällä hetkellä tuo siis täysin vakio ja se kyllä pitäisi toimia silloin, kun se kaasari ei ole tukossa. Joo, pahoittelen tätä kaikua, mikä tässä videossa on. Mulla ei ole mitään kaajuvaimennusjuttua tällä USA-tallissa. Toivottavasti tästä nyt jotakin saa selvä. No niin, ja nyt tähän missään moottorivirityshommassa ei ole mitään järkeä, jos ei pysty mitenkään mittaamaan sitä, että onnistuko se viritys. Eli nousiko vai laskiko teho. Ja nousemisestahan, niin kuin jo sanoin, niin varmaan turha puhua, että se tulee vaan laskemaan. Mutta kuitenkin sekin pitää pystyä toteamaan, niin nyt mulla on tässä purettuna tämä mun jarrudino, minkä mä oon rakentanut 3 vuotta sitten. Täällä on tämä osa, tämä itse jarru. Tämä on tämmöinen sähkömagneettinen jarru. Siinä pyörii tämmöiset teräskiekot ja sitten se tämmöisellä magneetilla jarruttaa. Ja sitten siinä on semmoinen ohjausjärjestelmä, että se justiin sen verran jarruttaa, että se alkaa pikkusen hyytymään se moottori. Ja sitten se antaa sen niin kuin kiihtyä silleen verkkaisesti ja sitten se samalla mittaa, että kuinka kovasti se vääntää tätä takarengasta. Tai kuinka vaan väännö se kehittää niin kuin tähän ripustuspisteeseen. Ja nyt minä en voi laittaa tätä perämoottoria tähän mitenkään. Mutta nyt mulla on tässä tämmönen rakennussarja. Tässä on tämmönen joka pojan perämoottorin dyno tehomittaussarja. Ja yksi kanava seuraaja leikkasi mulle nämä teräslevyt. Erittäin paljon kiitoksia. Oikein hyvää laatuisia on. Ja näistä tuli sitten tällaiset lisäosat tähän. Tuo tulee tuohon kiinni ja sitten tuonne toiselle puolelle tulee samanlainen. Sitten mulla on tuossa laakerit ja akseli. Sitten mulla on tämmönen hammasratas. Ja sitten tuohon jarruakselille tulee toinen hammasratas. Niin mä teen semmoisen lisäakselin tähän, mikä vettää sitä, pyörittää sitä jarrua. Ja sitten mulla on täällä muita kiinnikeosia, niin näistä tulee sitten semmoinen kiinnitys sille perämoottorille tuonne toiseen päähän. Ja sitten mulla on tämmösiä, näistä olisi tarkoitus tulla semmoinen vetolaippa, mikä kytketään tähän niin kuin potkuriakseliin. Ja sitten mulla tulee siihen semmoinen kumivaimen, niin en tiedä miten hyvin tämä tulee kestämään tämä potkurivaihteisto sitä. Mutta toivotaan, että se nyt jotenkin kestäisi. Eli seuraavaksi hitsataan nämä osat kiinni tähän dynoon runkoon ja kokeillaan vähän kasata. Mulla olisi tänään tavoitteen, että saa sen perämoottorin tuohon niin pystyyn ja sitten pystyisi katsomaan, että minkä mittaiset osat siihen pitää sorvata tuota akselikytkentää varten. Thank you.
kärsii tuo lattia tuosta hitsokista, niin laitetaan peräkärryn ruostepelti sinne. No niin, nyt tuossa hitsat on nämä kiinnikkeet tähän. Onnistui ihan kohtalaisen hyvin. Ei ole edes kovin vinoa tuo. Ja akseli pyörii. Paitsi että se pyörii tuossa laakerin sisällä. Mutta enää ainakaan jumissa ole. Sitten tässä on tämmönen, että tuota pystyy liikuttamaan tuota akselia, niin voi säätää sitä ketjun kirrettä. Ja sitten kokeilla, että mitenkäs tämä perämoottori kättelee tähän. Potkuri ei mahu tuohon väliin, mutta se otetaan muutenkin pois. Saapa nähdä, minkälainen täällä on tämä akseli, että miten mä saan sen kiinni tuohon. Tuommoiset kumit on tuolla. Ja täällä on tämä murtosokka. Tämä on yllättävän paksu. Kyllä se varmaan aika kovasti saa rassauttaa, että tämä menee poikki. Mutta mun pitää myös tehdä kiinnitys tähän tällä sokalla. Se pitää olla semmoinen sopiva heikko, että jos se moottori leikkaa kiinni, niin se menee poikki heti. Paitsi on tuossa on niin kuin tommonen viiru tehty tuohon sokkaan, niin se katkii ja vissiin siitä sitten. Jaha, eli täällä on vaan tämmönen pikku akseli. Joo, tuohon väliin vaan. Sitten tästä tehdään sellaiset pystyt tänne. Ja sitten joku puulevy tähän. No niin, nyt mä tein puusta tämmöset varret ja lattarausta tämmöset kiinnikkeet. Laitetaanpa nämä kiinni ja katsotaan, että olisiko näistä mihinkä. There we go. Ai että, mikä viritys. Tästä mä oon haaveillut vuosikausi. Tässä ei oo kyllä ihan kohillaan tuo akseli. Sitä pitää vielä nostaa. Tämä pitää varmasti aika tarkkaan kohista ja sitten pitää vielä jäykistää näitä liitoksia. Jos se alkaa pikkuhiljaa niin vajuumaan vinnon, niin tuonne tulee varmaan kauheat rasitukset tuonne vaihteistoon. Joo, seuraavaksi sitten akseliliitos osaa tuon. No niin, pari viikkoa on taas kulunut ja nyt on saanut edistettyä tätä taas. Tämä kirottu peräkärry, tämä on vienyt niin varmaan 2 kuukautta multa aikaa. Sen takia ei ole tullut videotakaan pitkään aikaa. Mutta nyt tässä alkaa pikkuhiljaa näkyä valua tunnelin päässä. Ja taitaa tämä Revindruden jakso jää aika lyhyeksi, mutta laitetaan tähän loppuun kuitenkin viimeisimmät edistykset tässä dynosuvituksessa. Eli nyt mä oon sorvannut tämmöiset liitoskappaleet. Tuossa on tommonen laippa. Sitten se on neljällä pultilla kiinni. Ja sitten mulla on tässä tämmönen vastakappale. Ja tämän pitäisi mennä tähän perämoottorin akseliin. Noin, ja siinä on tuo sokaan reikä tuolla. Tulee se alkuperäinen sokka tuon. En tosiaan tiedä, että mahtaako se sokka olla liian paksu. Että jos tuo moottori leikkaa kiinni, niin
sitten se dynaan pyörimisvoima, jos ei se katkaisekaan sitä sokkaa, niin sitten se hajottaa ne rattaat täältä. Ja mä mietin, että pitäisikö mun koittaa nyt hyrytä tähän itse joku semmonen ohuempi sokka. Niin kun tehdään vielä erillinen liitos tähän ja sitten joku ohuempi sokka siihen. Mutta tässäkin on mennyt jo niin järjettömän kauan, että on päässyt tähän pisteeseen. Niin en mä sitä jaksanutkaan. Luotetaan, että se ei leikkaa kiinni. Oho joo, ja ei tullut ihan suoraan kiinni tuo levytu. Mutta ei se hirveän paha ole. Ja sitten mulla on tässä tämmönen TPOsta tulostettu nykkäyksen vaimen. Tämä tulee tähän väliin ja tuonne pitää vielä hitsata semmoset tapit. Ja tämän pitäisi pitää huoli siitä, että tämä perämoottori säilyttävän kokoinen vaihteisto, että tämä ei saa mitään niinkö vääntöiskuja, mistä se voisi mennä hajalle. Ja näin tuollaisesta sitten tulisi. Laitetaanpa loppukevennykseksi tämmöiset pultit tuonne väliin ja kokeillaan pyörittää sitä. Ensimmäisenä ihmisenä Suomen historiassa Evinrodeen 4HP-dynootus. Pyöriköhän muuten oikeaan suuntaan. Mä pyörin noin ja sitten ketju tulee tuohon. Sitten se pyörii näin. Sitten se vettää tätä anturia. Kyllä sen pitäisi pyöriä oikein. Joo, eli seuraavassa videossa penkitetään Evinrode. Toivottavasti saa sen tässä kuukauden sisällä tehtyä. Kiitos taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.